Mä oon Henriika ja tässä on Astrid. Nyt mä aiotan vinkata teille Jason Reynoldsin kirja Minuutin mittainen ikuisuus. Kirja alkaa siitä, kun 15-vuotiaan Willin isoveli Saan murhataan. Veljekset asuu alueella, jossa on tosi paljon rikollisuutta ja jengejä, ja Will tietää täsmälleen, mitä tämmöisessä tilanteessa pitää tehdä. Noudattaa sääntöjä. Sääntöjä on kolme. Älä itke, älä vasikoi, kosta. Will siis ottaa mukaan veljensä aseen, aikeenaan kostaa tämän kuolema. Minuutin mittaisella hissimatkalla kuitenkin tapahtuu jotain odottamatonta. Jotain, mikä voi muuttaa kaiken. Tämä on säen ja todella voimakas sellainen. Jollain sivulla saattaa olla muutama rivitekstiä, jollain taas vaikkapa vain kaksi sanaa. Tässä on siis paksuutensa nähden huomattavasti vähemmän tekstiä kuin ajattelis. Tämän kirjan lukeminen tuntui siltä niin kuin olisi lukenut jonkun pitkän räppibiisin lyriikoita romaanin sijaan, vaikka romaanihan tämä oikeasti on. Alkuun tämän kirjoitustyyliin ja tähän tarinaankin tottuminen voi viedä aikaa, mutta sitten kun tähän tekstiin pääsee mukaan, niin se vie kyllä ryminällä mennessään ja tätä ei vaan voi laskea käsistään. Saanin ja Vilin tarinat kerityy pikkuhiljaa sivusivulta auki ja lukija saa samalla välähdyksen siitä, millaisessa maailmassa ja väkivallan kulttuurissa nämä ihmiset elää. Minuutin mittainen ikuisuus on kirja, jossa on valtavasti vihaa. Siinä on väkivaltaa, surua, kostoa ja kaipausta. Se ei ole kuitenkaan pelkästään paha kirja, vaan siinä on myös rakkautta, ystävyyttä ja jopa ymmärrystä. Toi kirja pakottaa miettimään kostoa käsitteenä. Tai ainakin mä itse aloin miettiä sitä, että mitä järkeä on jonkun typerän teennäisen koodiston perusteella synnyttää sellainen koston kierre, joka tuhoaa yhä useamman elämän. Kirja saa ajattelemaan myös vastuuta. Sillä on todellakin merkitystä, mitä vanhemmat opettaa lapsilleen tai isosisarukset nuoremmilleen. Tämä on todella tärkeä kirja. Tämä on vaikuttava ja vimmanen, eikä tarjoa mitään vastauksia suoraan tai alleviivaa sitä, että mikä on oikein ja mikä väärin, vaan antaa lukijalle tilaa muodostaa käsityksensä itse. Ainakin muhun minuutin mittainen ikuisuus teki vaikutuksen, ja mä suosittelen ehdottomasti lukemaan sen.